Eli aloitetaan ihan simppeleistä asioista. Vasen tatti, sä liikut. Ootteko te valmis menee harhautuksiin? Kun teillä on L2 pohjassa, niin teillä on 0 tasapainoa. Pitämällä oikea tatti oikealla ja sit vierittämällä sen ylöspäin kello 12, kun tuomari liikuttaa kättä. Pääjuttu veskarilla on aina yrittää olla kiekon edessä, niin se torjuu itsestään. Eli sijoittuminen on kaikki kaikessa. Tolpassa saatat kiinni L1, ja toinen vinkki näihin slidereihin on se, että silloin kun mä voitin maailmanmestaruuden, mulla on vielä yksi juttu kertomatta. Tätä muuten kysytty siis yli vuoden ajan. Moro! Ja tervetuloa seuraamaan mun ensimmäistä NHL 26 opetusvideota 2 videosta. Tässä ensimmäisessä osassa mä tuun opettaa teille kaikki NHL 26 näppäimet ja kontrollit. Tässä videossa tulee asiaa siis kaiken tasoisille pelaajille. Mä lähden liikkeelle ihan simppeleistä asioista ja sit mennään vähän vaikeampiin. Ja tässä voi olla jotain salaisuuksia, mitä varmasti moni ei teistä tiedä. Mä sanon, että 99% pelaajista niin oppii tästä videosta jotain. Alkuun mä opetan teille harjoitushuoneessa kaiken hyökkäys- ja puolustuspäähän. Niin kuin näette tuolla oikeassa yläkulmassa on ohjain, josta näette täsmälleen, mitä mä teen mun ohjaimen kanssa. Joten mä tuun menee läpi nämä kaikki aika nopeasti, koska tässä on tosi paljon asiaa. Suosittelen tarvittaessa hidastaa videoa, paussailee, mene taaksepäin, kun tarvetta. Mä opetan teille hyökkäys- ja puolustuskomennot eka skillstickillä, ja sitten sen jälkeen mä kerron teille, miten hybridi ja totaalinen hallinta eroaa skillstickistä. Mutta loppujen lopuksi ne kaikki on aika samanlaisia. Ja täällä treenihuoneessa mä teen kaikki vasemmankätisellä pelaajalla. Jos te haluatte tehdä mitään oikeankätisellä pelaajalla, teidän pitää tehdä kaikki, mitä mä sanon, niin vaan peilin. Eli aloitetaan ihan simppeleistä asioista. Vasen tatti, sä liikut, eikö niin, liikutat pelaajaa, ja oikealla tatilla sä kontrolloit mailaa. Sitten kun mennään harhautuksiin, mä tuun paljon puhua teille kämmenestä ja rystystä. Mä meinaan sillä sitä, että sit kun teillä on oikea tatti vasemmalla, se on kämmen, ja oikea tatti oikealle, niin se on rysty. Oikea tatti, kun laitat ylöspäin, niin vedät. Ja oikea tatti alas ja ylös, niin lähtee lämäri. Eli oikealla tatilla, kun meet oikealle vasemmalle, niin silloin voit harhautella näin, mutta jos menet liian alas, tulee lämäri. Sä voit tehdä lämärifeikin muuten näpäyttämällä vaan alas. Ja sitten tosiaan, jos menet liian ylös, niin tulee kuti. One-timerin, eli suoraan syötöslaukauksen, te vedätte pitämällä syötön jälkeen heti vetonappia pohjassa. Noin. Ja toi oli vihreä one-timer. Tässä pelissä pitää nykyään ajoittaa one-timerit vain silloin, kun pelaajan alapuolelle tulee tommonen harmaa pallura. Näette Musclein alapuolella on tommonen harmaa pallura tuolla. Noin, niin silloin teidän pitäisi ajoittaa se one-timer. Eli silloin teidän pitää painaa vetonappia niin lähellä pelaajaa kuin mahdollista. Mutta kuitenkin ennen kuin se tulee sille lapaan, niin silloin lähtee vihreä. Jos te ajoitatte väärin, mä voin näyttää, jos mä pidän vaikka heti vetonappi pohjasta, niin lähtee punainen. Eli muistakaa, noi vihreät one-timerit on paljon parempi kuin normi one-timerit. Et kannattaa lähtökohtaisesti hakea noit vihreät one-timereita kunnon chanssi. Ja syöttää pelaajille, kun niiden alapuolella on toi harmaa pallura. Sä voit kiihdyttää pelaajalla pitämällä L3 pohjassa, eli vasenta tattia. Tosta. Te näette, milloin teidän pelaaja kiihdyttää silloin, kun se laittaa kiekon tohon yhden käden animaatioon. Jos te ette kiihdytä, niin silloin teidän pelaaja menee 2 kädellä näin. Ja sitten kiihdytätte, niin vetää 1 kädellä. Ja te voitte kiihdytyksestä suojaa kiekkoa pitämällä kiihdytysnappia pohjassa sekä painamalla oikeata tattia vasemmalle tai oikealle. Niin sit sun pelaaja suojaa sinne puolelle. Näin. Sä syötät R2 ja annat lättysyötön R1. Jos sä painat R1 ilman, että sä kosket mihinkään muuhun näppäimeen ohjaimessa, sä saat tehtyä jättösyötön. Ikonisyöttö on noin näppäimiä, sä voit tehdä painamalla R2 pohjaa, ja esimerkiksi tuolla on toi Matthews kolmiolla. Sit painat kolmioon, niin menee Matthewsille, Maselli ympyrää, syötät Masellille. Ja ei sen kummempaa. Kun sulla on syöttö pohjassa, sä voit myös perussyötön painamalla L1. Eli jos et näe vapaata äijää L1, sit sun ei tarvitse syöttää, voit irrottaa kaikki näppäimet. Ja lähtee uudestaan. Kaikki syötöt ja vedot sä tähtäät sun vasemmasta tatista. Eli sinne suuntaan, mihin sun vasen tatti on laitettu silloin, kun sä syötät tai vedät, niin sinne se lähtee. Alright, tää voi olla vaikea jollekin hiffaa, että mitä ihmettä mä liikun ja tähtään muka samasta, mutta esimerkiksi jos mä haluan vetää nyt kilvelle, mä liikun oikealle. Ihan loppuhetkellä vasen tatti tonne vasemmalle ja vedät, niin sinne se kiekko lähtee. Sama syöttöjen kanssa. Lähtökohtaisesti ennen kuin vedätte, mä suosittelen pitää kiekkoa kämmenellä. Koska tässä kun te painatte vasenta tattia, niin teidän pelaaja ei liiku. Niin teillä on helpompi tähtää tota laukausta. Esimerkiksi jos mä haluan vetää veskan längeistä, niin tästä mä pidän oikeat tattia vasemmalle, laitan alas, mun pelaaja ei kuitenkaan mene taaksepäin tai pysähdy, ja sitten se vetää tuolta alhaalta.
Ja musta tuntuu, että tästä, kun sä pidät tai sivulla tuota kiekkoa, niin toi vetokin lähtee vähän kovempaa. Totta kai rystyltäkin voi ampua. Ne ei ole ehkä niin hyviä vetoja. Dumpin te voitte tehdä pitämällä R1 pohjassa ja painavalla vetonappia. Eli tommonen pitkä purku. No niin, no dumppi, se on englanniksi, mä en tiedä mikä se on suomeksi. Ja itse asiassa hyökkäysalueella, jos te pidätte R1 ja painatte vetoa, niin te voitte niinku vedellä tonne ränniin. Eli esimerkiksi tää on ihan mielenkiintoinen, sä voit vetää tonne ränniin ja pelaa niinku rännin kautta. Tuolla R1 ja vedolla. Ja vasemmasta tatista tähtäätte. L2 sä teet tämmöstä sivuttaispotkuluistelua. En nyt tiedä mikä tää virallinen nimi on, mutta hyökkäysalueella niin sul pysyy rintamasuunta aina siis maalivahtia päin. Kun sä painat L2, mutta tulee tämmönen sivuttaispotkuluistelu. Tässä on myös muutama tämmönen salaisuus, mitä sä saat ton perseen ja selän käännettyä. Mä käyn läpi nää myöhemmin videossa, sit kun mä käyn ensin nää helpommat asiat läpi. X:stä teette vastataklauksen, eli jos joku tulee taklaa teitä, niin te voitte vähän laittaa vastaan siitä. Niin. Ootteko te valmis menee harhautuksiin? Eli tosiaan oikeasta statista voitte tehdä näitä peruskyniä, ja muuten oikeasta statista, jos te viette vain kiekon vasemmalta oikealle tai oikeat vasemmalle, tuolta alakautta pyöritätte, niin te saatte näitä toe drag-animaatioita. Ja näitä on itse asiassa paljon erilaisia riippuen, onko sulla L2 pohjassa, mihin päin sä liikut, mitä vauhtia sä luistelet. Näitä on kannattaa tulla treenihuoneeseen testaa, että mistä liikkeestä, mistä animaatiosta lähtee mikäkin toe drag. Näitä on tosiaan paljon erilaisia. Ja kesken ton toe dragin pystyy myös ampumaan. Eli siinä vaiheessa, kun teillä on vaikka, esimerkiksi tässä mä pyöritän Matthewsilla tattia, niin kuin tommosen puolikkaisen ympyrä, eli kello 9 kello 6, niin sit mä siinä kello 6 ammun. Niin sit saatte tommosen toe drag vedon aikaan. Matthewsin spesiaali IRLstä. Nyt ei mene kaappiin. L1 näpäyttämällä saatte näitä ihan perusharhautuksia, ei tarvitse tehdä muuta, ja sinne suuntaan, mihin sulla on vasen tatti, silloin kun sä teet harhautuksen, niin sinne se harhautus lähtee. Ja sä saat eri animaatiot noihin L1-kyniin, kun sä oot paikallaan. Ihan paikallaan näpätät L1. Ja muuten mä unohdin sanoa, L2-pohjassa voit tehdä sivuttaispotkuluistelun siis, mutta kun näpäytät L2, niin siitä teet spinoraman. Eli pelkkä näpäytys L2, niin teet spinarin. Sitten ruvetaan ottaa oikeat tattiin mukaan, eli L1 pohjaa ja oikea tatti oikealle, niin saatte tuulimyllyharhautuksen puolelle tai toiselle. Tai sitten voitte tehdä niin, että pidätte vaikka kämmenellä ennen kuin laitatte kiekon tonne rystylle tai toiseen suuntaan puolelle toiselle. Saatte vähän isomman liikkeen siihen tuulimyllyyn. L1 pohjaan ja vasen tatti vasemmalle tai oikealle, niin te saatte tämmöisen vartaloharhautuksen. Tääkin voi olla ihan käytännöllinen jossain tilanteessa. R3, eli oikea tatti pohjaan, niin on vetofeikki. Tämmönen jalannosto. Patrick Kane tulee mieleen. Kato, veskari menee ihan pihalle. Paikaltaan myös teillä on eri harhautuksia, jos vaan pidätte L1 pohjassa ja vedätte vasemmalle tai oikealle. Niin tää tuulimylly lähtee tästä paikalta. Eli suurimmassa osassa näissä harhautuksissa on itse asiassa vähän eri variaatio, oot sä paikallaan vai liikkeessä. Mä en varmaan niitä ihan kaikkia tuu muistaa tässä näin, mutta se on tärkeää, että tiedätte sen. L1 pohjaa vasen tatti alas, niin saatte jalkaharhautuksen niin kuin jalan kautta ja edelleen sinne suuntaan, mihin teillä on vasen tatti, kun te painatte alas, niin sinne suuntaan toi jalkaharhautus lähtee. Te voitte myös tämän tehdä pitämällä rystyllä ensin ja sit painamalla alas, niin te saatte eri variaatioita ja edelleen te saatte. Voitte vaikka rystyltä heittää itsellenne takaisin rystypuolelle tai kämmenelle tai kämmenelle ja kämmeneltä rystylle. Variaatiot tosiaan löytyy. L1 pohjaa ja ylöspäin, niin on hyppyharhautus. Ei ole kauhean käytännöllinen, mutta tiedättepä mitä tehdä. Sitten, kun te laitatte kiekon selän taakse oikealla tatilla, eli tonne noin kello 7, ja painatte L1 pohjaa, niin tästä lähtee monia harhautuksia. Näytetään esimerkki. Eli oikea tatti selän taakse L1 pohjaa. Näin, niin jos sä irrotat sun oikean tatin tästä, niin se kiekko itse asiassa jää tohon, jos sulla on L1 pohjassa. Ja tästä asennosta L1 pohjaa, oikea tatti irrotus, näpäytät oikealle, lähtee jalkojen välistä, näpäytät vasemmalle, lähtee tommonen puolenvaihtoharhautus, ja jos sä näpäytät alas, niin lähtee Barkovi. Alright. Tosiaan liike vähän vaikuttaa, eli jos sulla on liike, sä saat tehtyä ton kyllä samalla lailla oikealle, ja samalla lailla ton suunnanmuutoharhautuksen vasemmalle. Mutta jos sulla on liike vaikka vasemmalle, ja sä yritetään Barkovia, niin sitten sulla tulee tämmönen harhautus. Eli se ei potkaise tosta ulkosyrjästä, vaan tuolta sisäsyrjästä. Eli tosiaan sun vasemman tatin liike on joissain näissä harhautuksissa aika tärkeä, ja tässä pelissä on eri harhautuksia samoille liikkeille oikealla tatilla, riippuen siitä, mihin sun vasen tatti on suunnattu sen harhautuksen aikana. Vielä on yksi harhautus selän takaa,
Tää on ehkä yksi pelin vaikeimmista harhautuksista, joten yrittäkää pysyä kärryillä. Tässä on tärkeää, että teidän liikesuunta on niinku vasemmalle viistoon, kun te vedätte tätä. Ja tosiaan, tässä kun mä puhun teille aina, että mihin suuntaan teillä pitää olla liike, niin suoraan luistellessa vasen viisto on kello 11, mutta sitten jos te menette vaikka alaspäin, niin sittenhän toi sun vasen viisto, niin onko tuolla kello 5. Että sen takia mä nyt sanon teille kelloaikoja vasemmalla tatilla, koska se on enemmän just siitäkin, niin mihin suuntaan sun pelaaja liikkuu. Mutta aloitetaan muuten samalla kuin äsken, mutta nyt vaan tosiaan liike vasemmalle viistoon. Eli liike vasemmalle viistoon, selän taakse L1-pohjaa, irrotat oikein tatin, ja nyt näpäytät oikealle ja vasemmalle mahdollisimman nopeasti, niin sulla tulee tommonen selän takaa harhautus. Ja tosiaan sit kun sä teet sen vaikka alaspäin luisteles tänne, niin nythän mulla pitää olla kello, että mun pelaaja menee alaspäin viistoon, niin tuolla kello, tai vasen tatti tuolla kello 5. Tässä on vähän teille totuttelua just ja opetella, ja toi vasen tatti tulee yleensä ole teille varmaan nyt sit pelitilanteissa se vaikein juttu, että okei, mä luistelen tänne suuntaan, nyt mun pitää olla tuolla kello 2 yhtäkkiä kiekko, että mä saan tehtyä tän. Mutta se tulee vaan niin kuin tatsia hakemalla ja toistoilla se, että noi harhautukset tulee sitten tutuiksi teille. Ja ette te nyt pelissä kauhean usein tätä harhautusta tarvii, mutta ihan hieno tehdä välillä. Ja että tää nyt on selkeä, niin tosiaan oikea tatti niin käyttäytyy aina samalla lailla. Eli tässä teette aina nämä samat jutut, mitä mä näytän, mutta tosiaan vasemmassa tatissa se sun pelaajan suunta, niin eroaa siihen harhautukseen. Mä nyt toivon, että mä olin selkeä tässä näin. Sitten mennään rystypuolelle. Tästäkin on harhautuksia. Tosiaan mä näytin teille jo nämä jalankaut-harhautukset. Ja sitten on tuulimyllyn. Mutta tässä on 2 tommoista yhden käden harhautusta myös. Eli nyt sama juttu kuin äsken. Liike viistoon tonne sun vasemmalle puolelle. Ylöspäin. Sitten kiekkorystylle L1-pohjaa. Ja nyt pyörität sun oikeat tattia tonne kello 3 kello 12. Eli liike vasen viisto, rysty L1-pohjaa. Pyörität oikeat tattia oikealta ylös. Niin sit lähtee tommonen yhden käden harhautus. Tossa on myös toinen variaatio. Tässä teillä pitää olla vasemman tatin liike tonne oikealle samaan aikaan kun teette. Ja nyt kiekkorystylle teidän pitää aloittaa sillä, että teidän oikea tatti on tuolla kello 5 noin. Eli tänne L1-pohjaa. Ja nyt pyöritätte sen kello 5 kello 3. Ja samaan aikaan pitäkää teidän vasen tattia oikealla puolella teidän pelaajaa. Niin te saatte tämmösen... Miksikä tätä nyt kutsuu? Tämmönen yhden käden harhautus toiselle puolelle. Rystyt lähtee vielä 1 harhautus. Tää tehdään itse asiassa samalla lailla kuin tää selän takaa harhautus tehtiin toiselta puolelta. Mut nyt vaan niinku toisinpäin käytännössä. Eli nyt pidät kiekon rystyllä. L1-pohjaa. Näin. Ja sit vaan vasemmalle ja oikealle mahdollisimman nopeasti tolla oikealla tatilla. Ja tässäkin harhautuksessa tosiaan, sanotaan tätä Zetterbergiksi, jengi kutsuu tätä Zetterbergiksi. Tässäkin niin tonne vähän sun oikeammalle puolelle, niin pitää olla tatti nyt. Tuo on sun pelaajan niinku oikea viisto. Eli suoraan luistelle noin kello 1. Vasen tatti, rystylle L1-pohjaa. Ja sit vaan näpäytät vasen oikealta tatilla mahdollisimman nopeasti. L1-pohjassa. L1-pohjaa ja R3-pohjaa, eli oikea tatti-pohjaa, niin saat kiekon jalkojen väliin. Ja tosta saat sen vaan takas vetämällä. Irrottamalla tatin ja L1. Tästä jalkojen välistä voi itse asiassa myös syöttää, vetää tai jopa heittää lättysyötön. Mennään seuraavaksi Datsukkiin, eli oho, mikäs toi oli? Tääkin oli joku Toadragi. Vitsi, ne Toadrag-animaatiot on kyllä niin monta erilaista. Itekään tiedä hemmetti kaikkia. No on siis muutettu tähän NR26. Mutta Datsukkiin seuraavaksi, eli jalan nosto, eli puhuttiin aiemmin R3-pohjaa ja alaspäin oikeat tattia, niin saat ton Datsukin. Eli jalan nosto alas, saat Datsukin. Tästäkin voi vetää, eli voit vetää Datsukista, irrottamalla oikein tatin, niin saat sen tosta Datsukista takaisin. Näin. Tai sit sä voit Datsukista, niin ihan syöttääkin. Ja viimeinen juttu, mitä voit tehdä Datsukista, on tehdä tää Datsuk-flippi painamalla R1. Toikin on aika leijo. Ei nyt kauhean käytännöllinen, mutta kai tuolla voi tehdä ihan hienoja juttuja tietyissä tilanteissa. Olisiko seuraavaksi aika mennä ilmaveiviin? No onhan se. Eli tässäkin kiekko kämmenelle. Mä näytän tää eka tästä tyhjällä jäällä, niin tää on helpompi. Eli kiekko kämmenelle, L1-pohjaan. Tän jälkeen, samalla kun sulla on kiekko kämmenellä oikealla tatilla, eli tuolla vasemmalla, R3-pohjaa. Näin. Sitten tästä vaan oikealla tatilla, samalla kun sulla on L1 ja R3 pohjassa, niin pyörität vaan tattia vasemmalta oikealle. Noin. Nyt lähti zippi, mutta
Noin se ilmaveivikin siis tehdään. Ihan noin. Sä tavojailla voit tehdä ilmaveiviä, se tekee aina ton chipin, mutta jos sä teet sen maalin takana, äsken se minkä mä kerroin teille, niin kyllä sä Matthews ilmaveivin saat tehtyä, niin sit se tekee ton ilmaveivi. Ja sun pitää olla semmonen tietty tahti siihen ilmaveiviin, että aika rauhallisesti vetää toi tatti vasemmalta oikealle, niin sit se kiekko pysyy paremmin hallussa. Jos sä teet ton aivan saman, mutta vielä ennen pyöritystä painat vielä R1 pohjaa, niin silloin saa maalin takaakin tehtyä ton flipin. Jolla voi tehdä aika sairaat kuvioita. En mä nyt ole nähnyt tota flippiä kukaan käyttää, mutta käytännössä tässä voisi flipata R1 pohjassa, sitten että on ilmaveivi, niin tohon ilmaan ja tehdään vaikka mitä. Laitaharhautus tehdään painamalla L1 pohjaa ja R2 laidan lähellä. Eli L1 pohjaa ja R2 laidan lähellä teette tämmöisen laitaharhautuksen. Ja te saatte myös tehtyä maalin takana ton saman, niin takarautakikkana. Eli L1 ja R2 pohjaa, ei tarvitse tehdä mitään muuta, niin saatte takarautakikkan. Jos painatte L1 pohjaa ja R2 avojäällä, niin te saatte tommosen chippiharhautuksen. Tämmösen. Ja voitte myös tehdä tämmöisen suunnanmuutosharhautuksen tuolla samalla jutulla, eli L1 plus R2 näpäytys ja ihan instana samaa aikaa, niin taatti toiseen suuntaan, mihin olette liikkumassa. Ja saatte tehtyä tämmöisen puolen vaihon. Ei nyt ole niin käytännöllinen, mutta totakin voi käyttää. Siinä aikalla kaikki hyökkäyspään kontrollit. Sä voit sitoa ittees laitaan kolmiosta, jos näin haluaa tehdä jossain tilanteessa. En tiedä, miksi te haluaisitte sitoa ittenne laitaa, ettekä puolustavana pelaajana, mutta sekin on mahdollista. Ennen puolustukseen menemistä vielä pari salaisuutta, mistä jengi ei välttämättä tiedä. Eli R2 pohjassa, kun harhautatte, pääsette eroon kaikista näistä harhautusanimaatioista. Eli esimerkiksi läpärissä mulla on melkein aina R2 pohjassa, koska ilman R2 teillä voi vahingossa tulla esimerkiksi näitä toad-rägejä, tai vaikka lämäriharhautus helpommin. Et R2 kun pohjassa ottaa kaikki nämä pois. Voitte pyörittää tattia ihan mitä haluatte, ei triggeräisi lämäriä R2 pohjassa, jos laitatte tatin alas. Mutta ylös kyllä triggerää vedon. Mutta tää on ihan kätsy tiettyihin tilanteisiin, että halua mitä animaatiot sekoittaa ja esimerkiksi just läpiajoa. Ja sitten tosiaan, niin L1 voitte cancelää sen syötön, niin sitten ei syöttökään lähde. Ja mä oon ollut aina sitä mieltä, että R2 pohjassa on vähän nopeammat nämä kädet. Ja vielä yksi käytännön vinkki. Käytännössä aina kun mä painan rystylle tai kämmenelle, tällä harhauttelen, niin mä yritän ottaa mun vasemman tatin aina sen samalle puolelle. Niin sä saat isomman liikkeen. Näetkö, kun sun pelaaja liikkuu niinku mukana. Näin. Eikä vaan tälleen suoraan luistellessa. Mun mielestä se ero on aika iso. Varsinkin läpiajoissa se, että sä saat veskarin liikkua sun vartaloon. Näissä perus läpiajo rystikämmen rystyissä. Niin mulla on aina toi vasen tatti messissä. Niin se veskari myös liikkuu niinku enemmän mukana ja avaa enemmän tiloja. Mulla on vielä yksi juttu kertomatta. Tätä muuten kysytty siis yli vuoden ajan. Se on tää perskääntö, että miten tää tehdään. Koska nykyään tietenkin L2, kun painat pohjaan, niin sun rintamasuunta pysyy niinku automaattisesti maalia päin. Mutta sulla on tapa, miten sä saat tän... Niin, sulla on tapa, miten sä saat ton kierretty. Toi tehdään siis niin, että suojaatte laitaa vasten ennen kuin te pelaatte L2. Mutta se... Kikka tulee siinä, että teidän pitää irrottaa toi suojaus just ennen kuin te painatte L2. Eli mä yritän selittää, mitä tässä nyt tapahtuu. Mä liikun laitaa kohti, suojaan kiekkoa oikealla tatilla tonne laitaa kohti, ja just ennen kuin painan L2, mä irrotan vasenta tattia. Niin sit toi lähtee tekemään tota persesuojausta. Eli me laitaa kohti, suojaan, irrotan suojauksia samalla L2-pohjaa, niin sitten ette näin. Mutta sun pelaaja kääntyy automaattisesti sitten, jos sä pidät sen L2 pohjassa, niin takas ympäri. Joten, no miten tää välttää sitten? Teidän pitää tässä sitten semmonen jatkuva liike ja tehdä aina toi sama uudestaan. Eli siis suojaus, irti L2 ja heti takaisin suojaa, irti L2. Niin te saatte sitten semmosen jatkuvan liikkeen. Ja toi toimii tosiaan myös täältä rystypuolelta. Käytännössä niinku ihan samalta kaavalta. Se voi tehdä kas keskeltä kenttää kääntää ton perseen maaliin kohti, mutta se on vähän vaikeampaa. Mulla ei ole enää itselläkään hallussa, mutta tää on kyllä mahdollista. Kannattaa treenihuoneeseen tulla testaa tota suojausta ja sit irrotusta ja L2-pohjaan, niin te tuutte hiffaa tuolla L2 vähän erilaisia juttuja. Yksi juttu, mikä teidän pitää tietää L2 on se, että kun teillä on L2 pohjassa, niin teillä on 0 tasapaino. Eli teidät saa joka kerta taklattua kiekosta pois, kun teillä on L2 pohjassa. Joten senkin takia toi L2 irrottaminen pitäisi osata. Tai ylipäätään, jos joku tulee teidän lähelle yrittää taklata, niin aina ottakaa L2 pois pohjasta, niin ette menetä kiekko. Mennään seuraavaksi puolustuspeliin. Totta kai edelleen liikutat ukkoa vasemmasta tatista, mutta aloitetaan taklauksista. Eli ylöspäin, kun painat oikeata tattia, niin sun pelaaja tekee tommosen ihan pienen tönäsyn, tämmösen. Otais mä saan tosta tommosia pikkutönäsyjä.
ja sitten lataamalla oikeat tattia alas, niin sä voit ladata taklausta, ja sitten ihan loppuhetkellä, kun painatte ylös, niin saatte voimataklauksen. Et toi on vähän niinku lataatte lämäriä hyökkäyspäässä, mutta lataatte alas, ja sitten kun pelaajan kohdalla, niin silloin painatte ylös. Ja kattokaa, kun se Matthews levii tonne kulmaan. Mutta teidän pitää olla varovainen tonkaan, että jos te liian aikaisin teette, niin sitten teillä tulee tää taklausanimaatio, ja silloin olette usein jäljessä. Te ette pysty taklata enää niin kuin ennen vanhaa pitämällä tattia mihin tahansa suuntaan. Eli muistakaa, että vaan ylös on toi bumppi, tai taklauksen lopetus, ja alas on se lataus, jos haluatte kovan taklauksen. L1 sä voit mennä toispolvelle. Tää on hyvä blokkaa syöttöjä tai vetoja. Ja tää klassinen R1 plus L1, niin te heittäydytte. Hei, volli 1 kiinni nyt. Hyvä. Mailapuolustus on R1, eli poachecki. Näin, tää on tää klassinen. Ja R1 pohjassa sä saat manuaalisen mailapuolustuksen, mitä sä voit ohjaa tuolla oikealla tatilla. Eli täällä voisit oikealta tatilla tosiaan itse ohjaa tätä mailaa ja poketella. Ja tästä manuaalisestakin, eli kun teillä on R1 pohjasta, tästä manuaalisestakin pokesta, niin R3 painamalla, niin te saatte poken irti. Näin. Itse asiassa käyttää aika moni myös. X:stä te voitte nostaa mailaa, mutta X on yleisesti vähän huonompi kuin toi R1 mailapuolustuksen. Että R1 on todella tehokas, mutta varokaa, että te saa jäähyä siitä. Jos pelaajan takaa painatte R1, niin usein on boksissa. Mutta X:stä voi tosiaan nostaa mailaa. Kulmatilanteesta on ihan hyvä. Avojäillä ei niin hyvä. Jos te pelaajan takaa painatte X, te saatte koukkausanimaation, joten edelleen varokaa vähän X:n käyttöä. Takaperiluistelu on L2. Muistakaa, että tätä pitää käyttää puolustuksessa aika paljon. Muuten te ette saa rintamasuuntaan niin hyökkäävää pelaajaa kohti. Eli jos mä nyt painan L2, niin sitä raili pyörii täällä, teeksä ihan puolukka jossain. You know, eli pitää olla L2 pohjassa ja sit R1, niin se on yleensä helpompi osua noita poach-checkejä. Hyökkäävän pelaajan te voitte laitaan työntää kolmiosta, tai sitoa laitaa. Katsotaan, se voi olla vähän vaikea, että saada botteja tonne laidan lähelle, mutta okei, nyt mä menin itse sinne. Mutta sä voit toisen pelaajan työntää laitaan kolmiosta, puolustavana pelaajana. Ja muuten laitapelistä te voitte R2 syöttää, ja vasentatti niin kun päättää sen suunnan, mihin te syötätte, jos teijät työnnetään siihen niin. Ja laitapelistä sä voit R1 sitten kaivaa kiekkoa. Mä en nyt tosiaan saa tota Matthewsia tonne laitaa. Kato nyt. Noniin. Tää oli hyvä esimerkki. Nyt mä sidon kolmioon tonne noin ja R1 sä pystyt siitä kaivaa sit sen kiekon pois. Yleensä sun pitää ottaa toinen pelaaja siihen niin. Ja toisesta pelaajista puheen ollen, sä vaihdat pelaaja R2. Mä otin nyt toisen pelaajan tänne esimerkkinä. Niin R2 vaihdat pelaaja. Tähän tyyliin. Niitä on helppo vaihella ja puolustuksessa pitääkin aika paljon vaihtaa yleensä aina lähimpään pelaajaan tai jos keskustaa auki tai mitä ikinä. Ja vielä pelaajan vaihtoihin. Sitten kun teillä on monta pelaajaa, niin te voitte oikeeta tattia tähtäämällä niin valita sen pelaajan, kenen te haluatte vaihtaa. Eli sanotaan, että mulla olisi täällä alhaalla niin kuin monta eri pelaajaa, niin sinne mihin te oikea tatti osoittaa, niin sinne se pelaajanvaihto menee samalla kun te vaihdatte pelaajan. Ja vielä viimeinen vinkki pelaajanvaihdoista. Te saatte aina alimman äijän haltuun. Eli jos teillä on ongelmia saada alin äijä haltuun, niin kuin monella yleensä on, niin R2 plus toi oikea tatti pohjaan. Niin oikea tatti pohjaan R2, niin vaihdatte aina tuohon alimpaan äijään. Sitten, jos tulee tämmönen irtokiekko laitaa, sä voit R3 ja oikeasta tatista huitasta ton kiekon. Tää on tosi huono tänä vuonna, niin sanotusti backchoppi. Tää oli parempi aikaisemmissa näreissä. Mutta tosiaan R3 painatte pohjaa ja oikealta tatin suunnan, mihin haluatte laittaa, niin saatte tämmösen huitasu. Golflyönti. Vielä viimeinen juttu puolustuksesta. R3 pohjassa ja L1 te saatte lonkkataklauksen. No sehän meni hienosti. Eli persniitin. Niin kuin näette, avojäällä ei kannata käyttää, mutta lähinnä jos joku tulee laidasta, niin näissä tilanteissa se voi olla aika hyvä. Käydään nopeasti läpi, miten hybridi ja totaalinen hallinta eroaa tosta skillstickistä. Tosiaan erot on aika pieniä, mutta käydään vaikka totaalinen hallinta ensin. Totaalinen hallinta eroaa vaan niin, että teillä on noihin ikoninäppäimiin laitettu tietyt harhautukset. Muuten on hyökkäyspää totaalisella hallinnalla ihan sama kuin skillstick. Eli ympyrä totaalisella hallinnalla on esimerkiksi kiekko jalkojen väliin. 4 on datsukki. Toi pitää muuten totaalisella hallinnalla 4. Kun painat 4, niin sä voit perua sen sit L1, muuten sä voit perua sitä. Ja totaalisella hallinnalla 3 on ilmaveivi. Ja sama juttu kuin skillstickillä R1-pohjassa, kun teette ilmaveiviä, niin saatte sen chipin sitten. Eli eka 3 ja sit R1, niin lähtee toi vippi. Totaalinen hallinta puolustuspääs eroaa silleen, että perstaklaus, lonkkataklaus on laitettu 4, ja sit sä voit taklata normitaklauksen ympyrästä. Eli ympyrän pohjassa lataat tota taklausta, ihan niin kuin sä painaisit alaspäin skillstickillä, ja sitten irrotat, niin se on niin kuin ylöspäin painaisit skillstickillä, eli toi taklaus niin kuin lähtee.
lähtee tolleen. Mutta sä voit myös totaalisella hallinnalla taklata tästä tatista. Eli totaalinen hallinta antaa sulle myös sen vaihtoehdon. Sä voit vaan sen lisäksi taklaa myös noista ikoneista. Mitään muuta eroa puolustuspäähän ei ole totaalisella hallinnalla skillstickillä. Eli totaalinen hallinta ja skillstick ylipäätään niin kuin todella samanlaisia. No mitäs sit hybridiero totaalisesta hallinnasta ja skillstickistä? Hyökkäyspäässä hybridillä sä syötät X:stä etkä R2. Et siinä on yksi iso muutos. Samat harhautukset sä pystyt tehdä niin kuin skillstickillä tästä oikeasta tatista. Ne ei ero millään tavalla. Voit kans vetää tatista. Mutta hybridi antaa sulle kans vaihtoehdon laukoa ympyrästä lämäriä tai 4 sit nopeat vetoa. Eli siinä on hybridin erot hyökkäyspäähän skillstickistä. Edelleen aika pieniä, mutta hybridi sama juttu kuin totaalinen hallinta. Se antaa sulle näihin ikoninäppäimiin pari eri valintaa. Nyt ei vedetä uusiksi, nyt vedetään autenttinen tutorial. Mun mielestä on ollut aika hyvä. Kertokaa kommenteissa, jos tykkäätte. Mutta tosiaan hyökkäyspäässä isoin ero on se, että sä syötät X:stä. Ja hybrideille ei itse asiassa voi syöttää niitä ikonisyöttöjä. Eli jos sulla X pohjas, vaikka tässä olisi se maselli, niin ne ikonit ei tule pelaajan yläpuolelle. Eli se on huono juttu kans hybrideillä. Ja koska syöttäminen on X:ssä hybridillä, niin vastataklaus siirtyy kolmioon. Näin. Ja mä huomasin vasta tämän videon aikana, että hybrideillä on jotain ihan ihme juttuja laittu ikoneihin, kun sä pidät L1 pohjassa samaan aikaan. Eli mä näytän teille esimerkkejä. Esimerkiksi L1 plus kolmio, niin musta tuntuu, että aina lähtee joku niinku random kynä. L1 ja kolmio, niin tää pelaaja tekee jotain itsestään. Kato, mä en tee mitään näitä. L1 ja kolmio vaan. L1 ja 4, niin pelaaja tekee datsukin. L1 ja ympyrä laittaa kiekon jalkojen väliin. Testataan vielä L1 plus X, niin silloinkin laittaa jalkojen väliin. Okei, mielenkiintoista. L1 plus X on varmaan tosta veto, syöttö ja ympyrästä veto. En tiedä. Hybridipelaajat voi testailla noita enemmän. Sitten vielä hybridillä puolustuspään eroihin. Sä voit taklata hybridillä myös ympyrästä. Eli sama kuin totaalisella hallinnalla. Mailan nosto siirtyy hybrideillä 4. Se on aika jännä. Mailan nosto on 4. Mitä toi Matthews on ovella? Mutta sä voit hybridillä myös taklata tästä tatista. Eli tää on aika jännä. Joka komennolla sä voit siis taklata tatista. Mutta totaalinen hallinta antaa vaan sit noi ominaisuudet taklaa myös tosta ympyrästä. Ja Persniitti ei tosiaan ollut 4 hybrideillä, niin kuin oli totaalisella hallinnalla. Se on samalla lailla tuossa L1 plus R3, niin kuin oli skillstickillä. Mutta siinä oli hybridin erot. Eli edelleen jankkaa samaa. Nämä erot ohjainasetusten välillä on aika pienet. Isoin ero on varmaan niin kuin hybridistä tuossa syöttämisessä ja pelaajanvaihdoissa. Siinä oli kaikki kontrollit hyökkäykseen ja puolustukseen. Seuraavaksi mä näytän teille aloitukset, mutta ennen sitä mä näytän teille vinkin. Kun te menette ohjainasetuksiin ja painatte R1 pidemmälle, niin täältä te näette itse asiassa ihan sama minkä ohjauskommennon te valitsette, niin kaikki nämä kontrollit. Siis ihan kaikki. Eli jos teillä on vaikeuksia mun tutorialin kautta opetella tai haluatte nähdä täältä jotain muuta, niin näette kaiken täältä. Ja yksi juttu, mistä mä en maininnut, koska mä en itse käytä sitä, joka on tosi mielenkiintoinen, on nämä maalin edustan kahinat. Eli maali edes kolmiolla pitämällä sä saat pelaajan semmoisen sidontaotteeseen maali edessä, niin kuin puolustuspelaajana. Ja X:stä sä nostat mailaa. Mä oon aika varma, että noita voi jollain tavalla tehdä hyökkäyspelaajankin kanssa, mutta voitte kokeilla. Maalias voi myös töniä mun mielestä jengiä aika vapaasti puolustavana pelaajana. Mutta täällä on tosiaan nämä maali edustan kahinat kontrollit, jos olette näitä katsoa. Mä en oikein itse osaa käyttää näitä, niin mä en ole ehkä oikea tyyppiä opettaa näitä. NR maailmanmestaruuden voi siis voittaa ilman näitä, mutta nääkin on tässä pelissä. Mailaa sitominen X mä käytän välillä, eli jos joku on niinku ohjurilla tai riparilla maali edessä, niin painatte X:n pohjaa. Niin se ei itse asiassa nosta mailaa, vaan se painaa sen pelaajan kiinni. Tappelut on toinen asia, mitä mä opetan teille tässä videossa. Siis, jos joku jaksaa hifistellä näitten kanssa eikä vaan hakkaa oikeat tattia, niin mitä ihmettä te oikeesti duulaatte? Mut joo, tää tappeluikin on eri kommentoi, mut mä vaan painan tattia ylös, niin äijä hakkaa. Sitten teille aloitustutoriaali. Mä luulen, että tää on helpoin niin, että mä kerron teille ensin kaikki aloitukset ja sen jälkeen mä näytän teille listan, että mikä aloitus voittaa minkäkin aloituksen. Aloitetaan tästä perus rysty alas aloituksesta, eli oikea tatti oikealle, ja kun tuomari liikuttaa kättä, niin kuin kaikissa aloituksissa, niin silloin otatte tatin alas. Niin toi on normi, rysty alas. Sama jutu voit tehdä kämmeneltä, eli normi aloitus, oikea tatti vasemmalle, ja sitten alas, niin kämmenellä noin. Ja tietenkin raitin pelaajalla nämä on siis peilinä taas. Rystyltä voit myös nostaa mailaa, pitämällä oikea tatti oikealla, ja sitten vierittämällä sen ylöspäin, kello 12, kun tuomari liikuttaa kättä. Ja kämmeneltä sama juttu, eli oikea tatti vasemmalle ja sitten vierität sen ylös, kun tuomari liikuttaa kättä. Niin teet mailan noston kämmen puolelta.
Sitten on vielä vaan sidonnat molemmilta puolilta ja se on siinä. Eli tatti, oikea tatti oikealle ja vasen tatti ylös. Että te oikealta tattilla mitään, vasen tatti ylös, niin te sidotte vastustajan pelaajan. Pitäkää oikeat tattia siis vaan jommallakummalla puolella. Ja tän voi tosiaan tehdä kämmeneltäkin. Eli kämmen ja kämmeneltä työnnät. Eli vasen tatti ylös silloin, kun tuomari liikuttaa käden jäähän. Siinä oli kaikki aloitukset. Nyt mä kerron teille, mikä aloitus voittaa minkäkin aloituksen. Rysty alas voittaa mailan nostot, kämmen alas ja rysty alas vastaan se on 50-50, eli tasapeli. Ja kaikissa tasapeleissä, aina jos teette sama aloituksen, niin se kummalla on parempi aloittaja, eli parempi aloitustatsi sun pelaajalla, niin voittaa se aloituksen. Jos teillä on sama aloitus rating pelaajalla, niin sit ajoitus ratkaisee. Mut muuten näissä aloituksissa itse asiassa sä voit voittaa vaikka 50 overall centerillä 99, jos sä teet oikein counterin. Ja rysty alas tosiaan häviää sidonnoille. Kämmen alas voittaa sidonnat, rysty alas ja kämmen alas vastaan se on 50-50 ja häviää nostoille. Rystynosto voittaa kämmen alas ja sidonnat, totta kai rystynostoa vastaa 50-50 ja häviää rysty alas ja kämmen nosto. Kämmen nosto voittaa rystynoston ja kämmen alas, totta kai 50-50 kämmen nostoa vastaa, mutta häviää rysty alas ja sidonnat. Sidonnat voittaa rysty alas ja kämmen noston, sidontoja vastaan tasapeli ja häviää kämmen alas ja rystynoston. Molemmat sidonnat on siis ihan sama kummat puolet teet, niin voitat samat aloitukset. Sillä ei ole väliä. Siinä oli simppelyydessä aloitukset. Käydään vielä ennen nopeat maalivahtikoulua ja strategioiden opettamista, niin teille läpi nämä valmentajan settarit, kun ootte pelissä. Eli veskan saatte pois maalista painamalla touchpadia ja L1. Kato, tuolta se lähtee. Ja sitten painatte, niin saatte sen takaisin. Painatte uudestaan. Nämä on siis skillstickillä nyt ensin. Ja sitten ympyrästä vaihdat hyökkäysketjut. Tästä näin voitte rullaa. Ja 4 puolustusketjut. Taktiikoita voitte muuttaa painamalla alas ja ylös tätä nuolinappia, niin voitte muokkaa eri taktiikoita. Kun vastustajalla on kiekko tai on irtokiekko, niin L1 plus X, niin pystytte pääsee kontrolloimaan tätä veskaria. Edelleen kohta mä opetan teille tarkemmin, miten veskaria kontrolloidaan. Sitten jos tulee pelikatko, startti ja täältä hallitse joukkueita, voitte ottaa aikalisän. Aikalisällä te saatte kaikkien pelaajien energiat takas täyteen. Mun mielestä se resettaa takas pelin momentumin, mutta nämä on näitä omia foliohattujuttuja, mitkä ei mun mielestä ole foliohattuja. Sitten jos pelaat totaalisella hallinnalla, niin sä vaihdat ketjuja painamalla nuolia oikealle tai vasemmalle. Mulla ei nyt on nyt päällä, mutta oikealle tai vasemmalle niin vaihdat ketjuja. Muuten noi veskakontrollit ja nämä on samat. Ja hybridillä itse asiassa teidän pitää painaa R2 plus ympyrää 4, niin voitte vaihtaa ketjuja. Et sillä hybridi ja totaalinen hallinta eroaa noissa coach-kommendeissa, eli vaan noissa kentän vaihdoissa. Tässä on mun maalivahtiasetukset. Mä en opeta teille nyt näitä muita. Mä kerron teille, että millä kannattaa pelata ja opetan niillä sitten tämän maalivahtin pelaamisen. Mäkään nyt ole mikään maalivahti-ekspertti, mutta kyllä mä jotenkin sitä kiekkoa saa kiinni. Eli maalivahdin ohjausoletus. Ottakaa kaikki nämä automaattijutut manuaaliselle. Eli ihmismaalivahdin kiekon peitot ja kiinni tolppaa ehdottomasti manuaaliselle. Ja lieka pois päältä. Näin on helpointa kontrolloida sun äijä. Eli R2 pohjaa, sä pääset jäihin. Näin, vasemmasta tatista liikutat sun veskariin. Ja pääjuttu veskarilla on aina yrittää olla kiekon edessä, niin se torjuu itsestään. Eli sijoittuminen on kaikki kaikessa. Tolpassa saatat kiinni L1, pystyssä. Nyt pitää ottaa veto kiinni. Nice, Maria. Koskaan mä en painanut mitään. Olin itse asiassa aika väärin sijoittunut, mutta veska torjui silti. Ja R2 plus L1, niin pääset jäissä tolppaan kiinni. Se toi Matthews on nälkäinen. 4 ja vasemmalle tai oikealle, niin voitte hypätä sinne suuntaan, tehdä tämmöisen divin. Toi nyt ei ole kauhean käytännöllinen. Mutta 4 ja ylös saatte tämmöisen flying boat checkin, joka on tosi hyvä läpiajoissa. Eli varsinkin ihmispelaajille, tossa tulee toi tikku, kato noin, niin tuolla voi tosi hyvin häiritä ihan kesken pelitilanteiden kiinni. Niin ottakaa veska haltuun ja painakaa 4 ja ylöspäin. Toi on mun mielestä paras veskakomento. Te voitte myös heittäytyy niinku maahan, spagaattiin laittaa jäätä peittoa painamalla, kattokaa mitä marjoi, painamalla alas ja 4. Eli vasen tatti alas ja 4. Oikealla tatilla ei tee maalissa oikein yhtään mitään. Te voitte mennä puolelle toiselle oikealla tatilla. Saatte tommosia, tiedäksä, isompia liikkeitä. Näin. Nämä on enemmän poikittaisyöttöihin, mutta yleensä niin sun veska menee vaan niinku pois. Sijoittuu väärin, jos te käytätte oikeat tattiin, niin lähinnä käyttäisin vaan jossain poikkareissa. Jos tuossa on irtokiekko-maali ja kolmiosta sun pelaaja tai veskari sulkee sen, se ei toimi ilman kuin on irtokiekko. Katso, kun Matthews laittaa pöksyistä, niin mä en voi näyttää sitä. Sitten L2 pohjaa ja oikeat tattiin.
johonkin suuntaan, niin te voitte niinku aavistaa kutia. Mutta mä oon ymmärtänyt, että tää nyt ei ole kauhean hyödyllinen, ja tärkeintä on käytännössä vaan se, että saat paikalla, niinku sijoitut oikein. Esimerkiksi viime vuonna me voitettiin Euroopan mestaruus 6v6, meidän veskari Hansulin sanoi, että se ei ikin käyttänyt aavistusta. Eli ei sitä niinku käytännössä oikein tarvii. Sitten oikein ylöspäin on muuten tämmönen normipoutchekki, jos tommosta haluatte käyttää. Siinä on tärkeimmät veskakontrollit. En mä nyt tiedä, en mä oikein muuta osaa täällä tehdä, että varmaan joku veska-ekspertti osaa sitten neuvoa enemmän, mutta tossa on noin perusasetukset, joilla te pärjäätte jo pitkälle. Märiä. Tosiaan ohjainasetukset me ollaan puhuttukin aika paljon, mutta automaattinen takaperin luistelu ehdottomasti pois päältä. Jos teillä on automaattinen takaperin luistelu päällä, niin 1v1 tilanteessa, kun te puolustatte, jengi voi luistella teidän ohi ja teidän pelaaja luistelee automaattisesti takaperin. Niin älkää missään nimessä käyttäkö. Laukaisukomennot, tällä ei ole mitään väliä, ellette pelaa alaspäin. Tää meinaa sitä, jos te pelaatte alaspäin, niin kun hyökkäätte alaspäin esimerkiksi, pelaatte kaveri vastaan samalla konsolilla, niin kameran mukaan te lauotte alaspäin painamalla alas oikeat tattia. Ja sitten aina ylhäällä niin lauotte ylös. Muuten tulee mitään väliä. Värinää mä itse pidän pois päältä, mutta se nyt on ihan teistä kiinni, mitä haluatte tehdä. Manuaaliset syötöt, mä en huomannut yhtään mitään eroa, onko nää päällä vai ei tässä pelissä. Mä en oikein tiedä, mitä nää tekee. Siis mä en oikeasti huomaa eroa, eli mä oon vaan pitänyt ne ei. Ja sit onlineissa voit laittaa syöttöavun. Niin mulla on ollut se 95. Mä yrittäisin pitää se niin lähellä 100 kuin mahdollista. Mulla on nyt 95. Ehkä joku folio-juttu taas tuntuu, että syötöt menee vähän paremmin lapaa. Kuva-asetuksista. Tässä on mun kuva-asetukset. Nää nyt on tosi henkilökohtaisia, että millä te haluatte pelata, mutta tässä videossa olette nähnyt kaiken esimerkiksi klassisella. Mä rullaan nämä kaikki läpi, jos haluatte nähdä. Viaproskin moni kyselee mun asetuksiin, niin siellä mulla on korkea tai kiinteä se mun Viapro-kamera. Suuri osa pelaajista, varsinkin kilpapelaajista, pelaa itse asiassa yläpuolella. Se on vähän ylempänä se peli, mutta peli näyttää vähän enemmän niinku shakkimatsilta. Ja mä tykkään itse klassisesta. Se on suht ylhäältä, mutta kuitenkin saa vähän enemmän semmoista lätkäfiilistä siihen, niin mä tykkään klassisesta. Videon loppuun vielä käydään läpi kaikki strategiat ja mitä ne tarkoittaa. Mitä mikäkin strategia tekee. Maalin takaa, aluepainostus vai maaliedusta, hyökkäystaktiikasta. Hyökkäystaktiikka siis meinaa sitä, että missä formaatiossa sun pelaajat on hyökkäysalueella. Näette ihan pelistä esimerkkejä. Aluepainostuksella, jos mulla on tuolla oikeassa laidassa kiekko, sulla on yksi pelaaja rännis ottamassa sua, mutta ei kuitenkaan maalin takana, ja yksi tossa keskellä hakee lähinnä one-timereita. Maalin edustalla sun äijät vaan hakeutuu maalin eteen. Et se on simppeli. Sun on tosi vaikea saada mitään syöttöpeliä käyntiin maalin edustalla. Maalin takaa suuri osa kilpapelaajista pelaa tällä. Sä saat aina äijän maalin taakse, ja maalin takaa takulla sä saat myös eniten liikettä tonne hyökkäysalueelle. Tuo maalin edusta äijäkin on vähän aina tuolla maalin tolpalla, että sekin on valmis mennä tonne maalin taakse. Ainoa huono tässä maalin takassa on se, että sulla on välillä vaikea saada äijää tonne maalin eteen. Mitä ylempänä sulla on kuljettaja päätykiekko, sitä hanakammin sun hyökkäävät pelaajat menee siniviivan yli, kun sä ylität sinisen. Eli jos sä haluat vastahyökkäyksistä nopeita paikkoja maali eteen, ehdottomasti laitetaan niin korkealle kuin mahdollista. Tai jos sä haluat laittaa vaikka rännikiekkoa sinisen jälkeen, ehdottomasti täyteen. Jos sulla on nää nollissa, niin sun pelaajat vähän stoppailee siinä sinisen jälkeen. Ja vaikea iskeä pakkien taustaan. Mitä enemmän sulla on pyöritä ja laukaisen mittarissa, sitä enemmän pelaajat liikkuu tässä hyökkäystaktiikassa niiden oletuspaikoista. Eli jos sulla on aluepainostus ja pyöritään ja laukaisenmittari nollissa, silloin sun pelaajat hakee aina noille aluepainostuksen default-paikoille. Mutta jos sulla on laukaisumittari täydessä, niin ne saattaa vähän välillä niin irrota noista niiden niin sanotusti oletuspaikoista ja liikkuu enemmän. Tehokkuus ja energiaslideri on tärkein näistä kaikista. Tää meinaa sitä, kuinka paljon sun tietokoneet käyttää energiaa, kun ne on kentällä. Sä saat ehkä vähän aktiivisempaa peliä, nopeampaa peliä, mitä enemmän sulla on energiassa, mutta samaan aikaan sun pelaajien kunto menee ihan minimiin. Mä yleisesti sanoin, että tää kannattaa pitää aika korkealla, koska se on helpompi luoda tilanteita. Ja pelaa vähän aktiivisempaa kiekkoa ylipäätään, jos sulla on enemmän tätä. Mutta jos sä tykkäät pelaa semmoista Jukka Jalostrappia, ehkä vähän haluat, että sun pelaajat jaksaa enemmän siellä kentällä, niin sit laitat alaspäin tämän energiasliderin. Ja toinen vinkki näihin slidereihin on se, että silloin kun mä voitin maailmanmestaruuden, mä pidin ykkös- ja kakkosketjulla niin energiaslideria tosi minimissä ja 3. ja 4. kentällä enemmän, jotta mun ykkös- ja kakkoskenttä pelaa enemmän ja sitten 3. ja 4. kenttä voi tulla käyttää sitä energiaa sinne enemmän. Ja mä saan mun parhaat pelaajat sitten vaan pidempää kentällä pidetty. Siinäkin on taktiikka siis, mitä voitte käyttää. Älä blokkaa slideri meinaa sun puolustusalueella, kuinka paljon sun hyökkäät menee vetojen eteen. Eli ei siinä sen kummempaa. Sun pelaajat menee enemmän vetojen eteen, kun sulla on tää 10 ja vähemmän kun on nollissa. Ja kaikki nämä sliderit vaikuttaa siis sun hyökkäjiin, jos ette jo ymmärtänyt. Ja tässä on nämä puolustussliderit erikseen. Pidä viiva nouse on se, kuinka aktiivisesti sun pakit pinchaa, eli yrittää ottaa riskejä.
Tässä sanotaan, että hyökkäys sinisellä, mutta mä oon ollut aina sitä mieltä, että tää on molemmilla sinisillä. Eli jos sä haluat, että sun pakit pitää viivan, molemmat siniset käytännössä enemmän riskillä, ottaa enemmän iholle, laita tää täyteen. Mutta mä sanon, että kaikki käytännössä kilpailullisessa kenessä pitää tätä nollissa, koska jos sulla on tätä vähän enemmän, niin se meinaa sitä, että sun pelaajien pakkeen ohi on tosi helppo luistella nopeilla pelaajilla ja ylipäätään, koska ne on ylempänä. Ja tietokoneet on niin tyhmiä tässä pelissä, että ne ei niinku osaa kääntyä, jos joku tulee täysin, niin kuin tiedätte, niin mä suosittelisin pitää tämän nollissa. Pyöritään laukaisuslaideri meinaa pakeilla sitä, kuinka paljon ne nousee keskustaan viivasta hakee vetoja. Jos sulla on tää nollissa, ne aika lailla vaan afkaa siellä viivassa, eikä liiku oikein mihinkään. Mutta jos on se täydessä, niin sit sun pakit hakee enemmän just vetoisien keskellä. Edelleen enemmän riskiä pitää tää ylempänä, mutta se luo tiettyä vaarallisuutta kyllä sun hyökkäykseen. Mutta sit jos tulee menetyksiä ja sulla on tää täydessä, niin usein sulla on yksi pakki liian ylhäällä, niin mä tykkään pitää tonkin aika matalalla. Sitten joukkueen taktiikoihin. Nämä joukkueen taktiikat on itse asiassa, varsinkin karvaus ja keskialue, on tosi hyvin EA:n puolesta selitetty, joten mä en nyt näitä enempää selittele. Te näette tuosta suoraan vasemmalta EA:n flappitaulusta, että miten sun pelaajat liikkuu, vaikka karvauksessa 2-3, kiekoton puoli, 1-2-2 aggressiivinen, 1-2-2. Ne käyttäytyy just noin, miten tuossa sanotaan. Keskialue on sama juttu. Haluatko että sun keskialue pelaa ylempänä, alempana, 1-3-1 tai jopa trappia. Sumputa ja karvausslaideri on tosi tärkeä tähän meininkiin, eli puhutaan vaikka, että sulla olisi 1-2-2 punainen ja 1-2-2 passiivinen, niin mitä enemmän sulla on karvauksessa, sitä aggressiivisempia ne on tässä formaatiossa. Mutta jos sulla on tää nollissa, niin sitten ne peruuttaa enemmän. Et se on selkeä. Puolustuspaine ja puolustustaktiikka. Mennään läpi puolustustaktiikka eka, koska tää on ehkä tärkeämpi. Jos sulla on siniviiva, sun pelaajat on niinku todella levällä. Sulla on 2 hyökkääjää suoraan sinisellä, sun keskusta on tosi auki. Sun pelaajat yrittää olla aika aggressiivisia, mutta mun mielestä tää on vaan ihan liikaa tilaa. Porrastus on vähän niinku välimalli, ja lähes kaikki pelaa vetäytyvällä, eli sun pelaajat vetäytyy maali eteen. Vetäytyvällä pelaa lähes kaikki, ja sä saat ton keskustan tukkoon, vaikeampi vastustajalle luoda vaarallisia maalipaikkoja, ja porrastus on vähän niinku miksi niistä kahdesta, mutta mun mielestä porrastuksellakin on vähän ehkä liikaa tiloja siellä puolustusalueella. Puolustuspaine on sitten se, että kuinka paljon painetta sun pelaaja antaa tässä puolustustaktiikassa. Eli jos sä oot ihan täysin vetäytyvä, niin edustan suojas vetäytyvä, sulla on 5 äijää siinä maali edessä. Mutta jos sä haluat, että ne vetäytyvän laittaa vaikka vähän enemmän painetta, sit laitat kova painostus vetäytyvä. Tai kiekon perään vetäytyvä, normaali. Näitä on 5 eri asetusta tässä puolustuspaineessa. Niin kokeilkaa, mikä toimii teille. Hyökkäyspaine on myös yksi tärkeimmistä asetuksista, ja tämän huomaa ihan joka kerta, kun sä lähdet hyökkäämään. Näitäkin on 5 erilaista. Jos sulla on varmistelu, niin aina kun sä saat kiekon, sun pelaajat ei liiku ylöspäin. Siis ne ei käytännössä, ne liukuu siellä kentällä, ja käytännössä sun pitää tehdä itse kaikki ratkaisut kiekon kanssa ylöspäin. Ja kaikki peliin on itse asiassa ainoa taktiikka, missä vaikka kun sä ylität siniviivan, niin sun pelaajat jatkaa luistelemista ylöspäin, eikä pysähtele yhtään. Suurin osa itse asiassa kärkipelaajista pelaa kaikki peliin. Mutta ongelma kaikki peliin on se, että sun pakitkin nousee koko ajan ylös. Ja jos sä menetät kiekkoa, varsinkin hyökkäys sinisellä, niin peli kääntyy jatkuvasti sit sun omiin. Suurimmalle osalle aggressiivinen tai normaali on paras. Mä en varovaiseen tai varmisteluun koski sit sen enempää. Mä näytän teille kohta, millä mä itekin sit pelailen. Hyökkäyksen lähtö, 3 ylhäällä. Sulla lähtee aina kun sä lähdet omista, 3 äijää menee niin ylös kuin mahdollista. Ne ei roikkuu sinne vastustajan pakkien tuntumaan. Siniviivalta toiselle meinaa sitä, että sun pelaajat vähän porrastaa. Yksi laituri vähän korkeammalla, yksi vähän alempana. Mä yleisesti tykkään tästä eniten. Sulla on vähän niinku eri aalloissa pelaajia. Ei ole samalla viivalla. Vahvan puolen nousu on vähän niinku 3 ylhäällä, mutta vaan niinku toisinpäin. Eli 3 alhaalla vähän niinku. Vahvan puolen nousu on mun mielestä sama kuin 3 ylhäällä, mutta vaan niinku, että sun pelaajat on alempana. Eli vahvan puolen nousulla sun pelaajat hakee sitä alhaalta. Siinä samassa 3 linjassa sitä kiekkoa. Vielä on 1 taktiikka jäljellä, eli nopea hyökkäys. Näitäkin on 3 erilaista. Avoinna pysyminen meinaa sitä, että sun laiturit pysyy laidoissa, mutta ne ei sit kauheasti liiku sieltä mihinkään, että ne pysyy siellä laidoissa. Hyökkäyslähöissä keskialueella kiekon kanssa. Varhainen nousu meinaa sitä, että sun laiturit varastaa tosi paljon, eli kun sä saat kiekon, ne lähtee saman tien alueelta ylös. Lähituki meinaa sitä, että pelaajat hakee koko aika lähelle toisia, eli ei ole leveillä. YV vielä nopeasti. Mä en yhtään kiinnittäisi huomioon tähän jakelijaan viimeistelijän kiekon kuljettajaa. Mä en oikeasti koe, että ne oikein tekee yhtään mitään. Ylivoimakin näkee tosi hyvin tästä pelin sisältä tosta flappitaulusta, miten sun pelaajat sijoittuu YV:llä. Tääkin on ihan teistä kiinni, minkälaisen YV-formaation te haluatte. Aloitusmuodostelmiin sama asia. Näette suoraan. Sulla nousee toi toinen pakki aina aloituksessa vähän ylemmäs, jos sulla on aggressiivinen. Alivoimamuodostelma, sama juttu, te näette sen tästä. Suuri osa pelaajista pelaa tällä perustiivillä 4. Silloin on vähiten tilaa tuossa keskellä.
Ja mä tiedän, että moni kiinnostaa, niin tässä vielä strategiat, millä mä oon itse pelannut tänä vuonna huttia. Eli 999 sliderit, mahdollisimman aggressiivinen. Maalin edusta 1- ja 4-kentällä, mutta sitten 2- ja 3-kentällä maalin takaa, että saa kesken erien sitä sykleekin sinne vastustajan päähän vähän enemmän. Varsinkin hutissa, jos sulla on 4 hyvää kenttää, niin mä pitäisin energiasliderin koko aika ylhäällä, koska sullahan on aina hyvää kenttää laittaa sinne kentälle. Tässä on mun puolustusasetukset ja sitten joukkueen taktiikat. Aika perussettiä. Mä pelaan ylivoimaa sateenvarjolla ja tosiaan alivoimaa tiivillä 4. Kiitos kun katsoitte videon. Tää oli vasta ensimmäinen osa NHL 26 opetusvideoita, nimittäin nyt kun te tiedätte, miten kaikki toimii, mun seuraavassa NR-videossa mä opetan teille kaikki tämän pelin salat, eli mitä teidän siellä kentällä pitäisi oikeasti tehdä, että voitatte matseja NHL 26 ja ylipäätään NRissä. Muistakaa tykätä videosta ja kertokaa kommenteissa, mitä mieltä olitte, ja jäikö multa joku kontrolli kertomatta. Ja hei, 25 000 tilaajaa lähenee tällä kanavalla. 25 on vielä oma lempinumero, jota mä keksin teille jotain spessua, kun saadaan se täyteen. Mä luotan teihin. Kiitti ja moro!